Moi taas, rakkaat ystävät, ja tervetuloa uusimman keskiympyrän pariin. Koko ajan mennään eteenpäin tässä keskiympyrän veikkausliigakauden ennakoinnissa. Iso ennakkojakso on totta kai vielä tulossa, joten älkää hätääntykö, kyllä se on tulossa myöskin tänä vuonna. Mutta tänään puhutaan keskiympyrässä Vaasan palloseurasta, ja vieraana on Vepsun urheilujohtaja Petri Vuorinen. Pari edellistä vuotta hän toimi Hongassa samassa pestissä ja nyt sitten paluu takaisin Vaasaan ja VPS:ään. Millä tavalla hommat ovat lähteneet Vepsussa käyntiin? Kysytään sitä Petri Vuoriselta. Hyvää iltaa. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu, hyvää kuuluu. Mitä sinne? Siellä on komea puuseinä taustalla, missä mies menee. Mä oon sun pienessä mykissä täällä Vaasan keskustassa, että nämä hirsiset, mikä näkyy taustalta, niin nämä on semmoinen jostain 1850-luvulta, että pieni mökki ja Vaasan keskustassa ja lämmin tällä hetkellä ainakin Vaasaskin. Ai että, kuulostaa hyvältä. Hei, mikä on ollut sun fiilis nyt tosiaan? Tietysti sä oot jo useamman kuukauden ollut siellä takaisin, mutta kun edelliset vuodet meni Tapiolassa, Espoossa ja siellä Hongan asioita pyörittelit, niin mikä on ollut fiilis palata takaisin Vaasaan? No tietysti hyvä, täällä on paljon tuttuja ja jos miettii, kun mä menin Espooseen, kun Espoo oli niin iso paikka täältä Vaasaan, kun lähti ja sitten ei tuntenut ketään sieltä, ei tiennyt edes mikä on Kauklahti tai Leppävaara eikä mitään, eikä tuntunut seuroja ja pelaajia alueella 10-12 000, jos ottaa sen koko alueen pelaajistoja seuroineen ja muuten. Ja sitten seurakin oli isompi ja tehtävä oli aika iso. Siinä mielessä, että kukaan ei oikein tiennyt, mitä siihen tehtävään edes kuuluu oikeastaan. Että kun tullaan seura ja se urheilutoimenjohtajan tehtävä siellä niin oli uusi myös, niin sitä sai itse rakennella sitten sinne niin kuin vuosien aikana. Ja tuohon kysymykseen, niin ehkä nyt kun mä tulin takaisin, niin se kokemus sieltähän auttoi ihan valtavasti ne vuodet tähän tehtävään. Et kun nyt kun on tullut Vaasaan takaisin, niin on helpompi. Ensimmäiseksi mä tunnen alueet, on pienempi paikka, kävelyetäisyys lähes joka paikka ja tuntee tosi paljon ihmisiä jo valmiiksi. Niin kyllä se sopeutuminen silloin nopeutuu ja on ns. Helpompaa, vaikka varmasti samat haasteet on aina joka paikasta tai onnistumiset tai mitä ikinä sitten hakeekaan, niin ne on samankaltaisia, mutta paikka on tuttu, niin se sopeutuminen menee nopeampaan. Kyllä. No, mitä sä niin kuin kaiken kaikkiaan sanoisit ja millä tavalla sä niputtaisit honka-aikaa sun niin kuin henkilökohtaisesti yhteen? Kaikki tietää, että millä tavalla se loppu, se ei ollut kaunista ja muun muassa Veskun Vesa Vasaran kanssa siitä puhuttiin tuossa pari viikkoa sitten, mutta siinä oli varmasti paljon hyvää ja se antoi paljon oppia, mutta tietysti se loppu ei mennyt, miten olisitte halunnut. No kyllä mä tiesin, mihin mä tulin. Mä kävin siellä varmaan 5 kertaa silloin. 2 päivää sen jälkeen, kun mä sain Vaasasta potkut, niin mä olin jo siellä Hongassa katselemassa paikkoja ja ympäristöä. Tiesin ne haasteet omistajuuden ja kaiken munkin suhteen ja ajattelin varmasti naivisti, että kyllä se vielä muuttuu siitä, mutta ei se muuttunut vuosien aikana niin kuin siellä, mutta jos se jotenkin niputtaa yhteen, niin se liittyy siihen henkilöstöön siellä. Myös, niin kuin, ja sitten pitää aina muistaa, että tässä on niin kuin Honkahan vielä porskuttaa siellä, että on juniorit ja erotetaan se ry ja oy, niin se porskuttaa vielä, että se ei ollut pelkästään nyt, että koko Honka katosi, että se on monessa paikkaa unohtunut, että siellä on vielä paljon nuoria pelaajia. Ja oikeastaan se niputtaa yhteen, niin se henkilöstö niin oli tosi pätevää ja innostunutta ja jalkapallosta niin kuin todella innostunutta ja välittävää. Ja se jäi niin kuin päällimmäisenä mieleen. Ja sitten meillä oli kova draivi kehittyä sekä niin kuin junioreiden puolella ja sitten kun miettii sitä OY-puolta, mikä oli U17 akatemia ja edustusjoukkue, se 3 joukkue, että koko se valmennus, kuinka se niin kuin mun mielestä yhteen hiileen puski niin kuin ne vuodet ja halusi kehittyä ja kehittää. Ja mun mielestä muutos tapahtuikin Hongas siinä aikana, aika isojakin muutoksia ja se oli mun mielestä niin kuin sen henkilöstön valmennuksen ansiota niin sanotusti ja siinä oli tietysti vapaus toteuttaakin Oyn puolella ja sitten se koko seura, mikä mulle tarkoittaa sekä ry:tä että oy:tä, niin se yhteinen tekeminen ja pelaajapolku, seurayhteisö ja kaikki meni eteenpäin ja mikä sitten konkretisoitu varmaan sitten viimeisenä vuotena tai niitä 2 viimeisenä vuotena, niin pelaajamyynnit,
edisty, nuoria pelaajia paljon, ja vielä siinä syksylläkin oli tulossa paljon pelaajia, tulikin myös niin kuin Honkaan nuoria, ja se mitä me oltiin tehty yhdessä kaikki siellä, niin se oli ehkä se makein juttu siinä, että se prosessi, mikä vietiin eteenpäin ja uskottiin siihen, niin se niin kuin meni niin kuin hyvin askelin eteenpäin koko ajan. Se jäi kyllä käteen niin kuin siitä, ihmisten innostuneisuus. Ja sitten, että me saatiin myös tuloksia sillä, mitä me tehtiin. Ja kauaksan se ei jäänyt. Niin kuin Veskun kanssa juttelit pari viikkoa sitten, niin se myös se edustuksen tulos oli kahdesta pelistä kiinni omalla tavalla. Vaikka kausi ei ollut hyvä, niin oltiin kuitenkin kapin finaalissa ja eurofinaalissa. Että me oltaisiin päästy niihin seuran tavoitteisiin, mitä me itse oltiin asetettu kuitenkin. Niin kuin osittain. Tietysti voitaisiin laittaa matalatkin tavoitteet ja saavutat ne, mutta ne tavoitteet oli kovat ja ei se ole kaukana silti, mutta ehkä noi asiat, niin kuin ihmiset ja sitten se innostus ja se kehittäminen. Ja sitten kun miettii niitä kaikkia, ketkä oli, jonka kanssa sai olla töissä siellä ja yhdessä tehdä sitä, niin lähes kaikki on niin kuin löytänyt hyvät työpaikat sen jälkeen ja se on osoitus siitä myös pelaajat edustusjoukkueesta ja akatemiajoukkueesta, niin kyllä se niin kuin laatu oli aika paljon mun mielestä, niin kuin jos miettii yhteen paikkaan yhdessä seurassa Suomessa, niin kovia jätkiä. Kyllä. Kysyn vielä tuosta Hongasta sen, että kuinka yllätyksenä se Hongan loppu, tai puhutaan niin kuin Esport Hongan lopusta nimenomaan, koska niin kuin hyvin sanoit, niin siellä se ry edelleen porskuttaa vahvasti, mutta kuinka yllätyksenä se tuli sulle sit siinä vaiheessa, kun aika nopeasti lyötiin niin sanotusti lappu luukulle, ja jos ajatellaan niin kuin esimerkiksi sun työtä, niin siinähän oli kuitenkin isoja pelaajamyyntejä ollut, niin kuin aikaisemmin sitten raha oli tullut myös sisään, niin kuin esimerkiksi Modesto, Sadiku, tällaisia pelaajia, jotka oli isolla rahalla niin kuin myös siirtynyt eteenpäin seurasta. No kyllä se yllätys kyllä ja ei. Että olihan niitä merkkejä siinä koko ajan, että jos joku katsoo jälkeenpäin, että niin kyllähän se voi olla odotettavissa. Ja sitten se oli ehkä odotettavissa, että oli ehkä enemmän, mitä pohdittiin siellä silloin, että milloin se tapahtuu, niin kuin se muutos seurassa. Ja ehkä se, niin kuin mikä yllätti ja ei yllättynyt, oli, että kun sen olisi voinut tehdä toisellakin tavalla ja hallitummin ja reilummin honkalaisia kohtaan mun mielestä siellä, että olisi voinut saada sen jatkumon niin kuin menemään, niin se ehkä yllätti kuitenkin se tapa, miten se meni. Mutta olihan siinä aikaisemminkin irrotettu naisten joukkue, mutta sekin tehtiin jo silloin niin kuin kesällä, kun sen kuuluu tehdä ja antaa sen ajan. Sekin oli Oyn alle ja sekin siirtyi niin kuin sitten Ryn alle, mutta kyllä se niin kuin silleen yllätti se tapa sitten kuitenkin, vaikka me oltiin taisteltu vuoden aikana ja aikaisempinkin vuosien aikana siitä, että miten henkilöstöä johdetaan sieltä ihan ylhäältä, niin ei sellaista niin kuin ajatusta ollut koko aikana, mutta kyllä sitten, kun se eskaloitu koko ajan lähemmäksi, niin kyllä se sitten näytti siltä, että kyllä tässä saattaa huonosti käydä, vaikka ei siihen halunnut ehkä uskoa. Kyllä. Kuinka nopeasti asiat alkoi sitten ton jälkeen tapahtua Vepsun kanssa? Kyllä siinä varmaan meni jokunen viikko meni, että se eka yhteydenotto tuli. Tietysti jotain ajatuksia oli itsellä ja vaihtoehtoja myös siinä ennen, mutta sitten kun pohti sitten, että mitä seuraavaksi, niin kyllä siinä vain jokunen viikko meni, että laitoin siinä tavalla niin sanotusti vaihtoehtoja, että mitä seuraavaksi. Niin kyllä se sitten, ehkä se mun päätös kesti ehkä enemmän kuin se yhteydenotto, koska se oli se, mitä mä pohdin tosi paljon, koska olin ollut Vaasassa pitkään ja pohdin sitä, että haluanko takaisin vai jatkanko tavallaan nyt sitä tarinaa muualla niin sanotusti ja oppia. Mutta kyllä mä sitten tulin siihen päätöksen sitten lopuksi, kun laittoi ranskalaiset viivat ja pohdin, että mitä seuraavaksi. Ja sitten mä halusin myös jatkaa sitä oppia, mitä mulla tuli Hongasta tässä tehtävässä, että mä saisin tehdä vielä vähän aikaa. Nyt kun siellä päästiin vauhtiin, niin mä pääsisin myös käyttämään sitä oppia, mitä oli Hongassa saatu. Ja täällä on samanlaisia asioita ja otsikoita sitten kuitenkin, niin ajattelin, että nyt mä pystyn sen tekemään sitten ja jatkaan sitä ainakin vähän aikaa. Että vuoden kaksi tai mitä se sitten ikinä ottaakaan, mutta että mä saan tehdä sitä vielä vähän aikaa ja kehittyä siinä. Ja sitten katsotaan. Samalla mullekin semmoinen pieni pysähtymisen paikka, niin kuin 2019, niin tässäkin tuli vähän, että hyppäänkö mä takaisin valmentamaan vai menkö mä johonkin muuhun tehtävään ja muuta. Mutta on mulla tässä vieläkin semmoinen pysähtymisen hetki tulee kyllä koko ajan, niin kuin, tai on itse asiassa päällä kyllä, että mitä seuraavaksi. Et
kyllä mä sen verran utelias luonne on, että haluaa haasteita. Mm, kyllä, ja tuosta oli just, olin tulossakin tuohon tosiaan edellisen kerran, kun oot Vaasassa ollut, niin silloin olit valmentajana, niin vieläkö sulla tavallaan niin kuin veri vetää myös siihen suuntaan, vai onko se nyt niin kuin selkeästi, haluatko olla tässä niin kuin urheilujohtamisen puolella, vai onko se silleen, niin kuin, että just se pohdinta tässä kohtaa, että mitä seuraavaksi? Paha, tosi paha. Taistelen varmaan vieläkin vähän aikaa sen kanssa, mutta kyllä jotenkin mä oon todennut tai ajatellut sen itse niin, että mun pitäisi käydä kentällä myös, jos mä meinaan johtamisessa olla vielä, niin että se puoli ei unohdu, kun mä oon ollut, hyvä, että mä oon ollut huoltaja, tai ei ole ihan huoltaja, mutta sitä mä en ole tehnyt täyspäiväisesti, mutta ollut kakkosvalmentajana ja valmentajana, mulla on ihan hyvä semmoinen käsitys kaikista rooleista ja eri tasoiltaan. Myös niin se valmentaminen kyllä kiinnostaa ja sitten rehellisesti se on ehkä se paikka, se pukukoppi ja kenttä, missä mä koen, että mä oon kotona. Ja se urheilujohtaminen aluksi, niin kyllähän se tuntui tosi hitalta ja muuta. Et Heksille taisi, joka oli mun esihenkilö hongassa, niin sanoin 2 kuukauden jälkeen, että mä lopetan tässä hommassa. Mm. Että ei tästä tule mitään, että ei tässä saa mitään aikaiseksi 2 kuukauden aikana, että valmentajana saa päivässä ja viikossa. Ja sitten Heksi sanoi mulle, että Pete, älä viitte, että katsotaan vuoden päästä, niin tuu mulle vuoden päästä sanomaan. Ja sanon, että tämä on pitkä peli, kun valmentaminen on vähän lyhyempää peliä, niin sanon, että tämä on pitkä peli. Ja kyllä se Heksi oli oikea siinä silloin, ja tietysti muutakin oppia tuli, niin kyllä tässä oma viehätyksensä on. Ja sitten, mikä tässä työssä ehkä tuo sen lisäarvon tällä hetkellä ja sen merkityksellisyyden, kun valmentajana se merkitys on se ottelu ja harjoittelu ja jne. Ja tehdään joukkueen kanssa, niin tässä se merkitys tulee sitten, että tässä se vaikuttavuus on ehkä enemmän ja isommin jollain tavalla, pystyy isompaan kuvaan vaikuttaa ja koko seuraan ehkä enemmän kuin päävalmentajana tai valmentajana. Molemmissa on etunsa, mutta niin kuin ehkä huomaat, niin ympäripyöreitä vastauksia, että se valmentaja on siisti homma ja se, mistä sä saat kikseä aika paljon ja olla pelaajien kanssa ja näkee päivittäin kehitystä ja muuta. Niin. Mutta tällä hetkellä tässä, ja sitten mä oon semmoinen, että nyt kun mä tiedän, että mä oon tähän allekirjoittanut sopimuksen, niin en mä sitä valmentamista tällä hetkellä mieti, vaan se tulee sitten yleensä, kun tulee pieni tauko, niin sitten mä saatan pohtia, että olisiko se vielä jossain välissä, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin. Mm, kyllä. Tällä tässä tehdä tehtävässä ja sit eteenpäin. Just näin. Jos nyt mietitään, pureudutaan nyt sitten Vepsuun vielä tarkemmin ja lähdetään miettimään sitä nyt ensin sitä edustusjoukkuetta. Kaikki muistaa sen viime kauden, siitä ei tarvitse enää kerrata, se on kerrattu jo niin monta kertaa. Jos ajatellaan sitä niin kuin sun vinkkelistä, se punainen lanka, millä tavalla sitä joukkuetta tällä kaudella ruvetaan rakentamaan, osin tietysti pakon sanelemana, koska tietyt avainpelaajat siitä on lähtenyt, niin mitkä on ollut teillä niitä semmoisia pääpointteja, nyt jos mietitään tämän kauden Vepsua, ja minkälainen joukkue siitä rakentuu? Joo, lyhyesti tuohon vielä vaan, niin se lyhyt ja pitkä aikaväli tässä, kun me puhutaan myös meidän omista seuran omista nuorista pelaajista, jotka on nuorten maajoukkueessa ja muuta, niin se on se yksi vähän pidempi peli, että me ymmärretään myös se, että se ei välttämättä tapahdu ihan heti, mutta tavoite on, kun on hyviä pelaajia Vepsussa, niin me halutaan niitä myös edustusjoukkueeseen. Ja se on niin kuin se vähän pidemmän aikavälin tavoite. Siinä on jo nyt nuoria omia kasvamassa edustusjoukkueessa. Se on se vähän pidempi peli ja se pitää koko ajan tässä muistua, jos mietitään seuran strategiaa ja muuta, niin se pitää todellakin pitää mielessä koko ajan. Tämän vuoden, kun pohditaan sitä prosessia ja miten sitä rakennetaan, niin olet oikeassa, että pelaaja on lähtenyt ja lähti viime kaudellakin jo. Viime kauden jälkeen lähti ihan avainpelaajia ja sekä kokemusta. Ja se ajatus, mikä tässä on nyt, niin se ensimmäinen asia on meidän pelimalli, minkälainen se on ja millä tavalla me pelataan, niin se ratkaisee se, ja siitä pitää kiinni, että mitä pelaajaprofiileja me haetaan, että ne pitää istua siihen pelimalliin, mitä me pelataan. Ja se on se ykkösasia. Se tuottaa välillä aina sitten haasteita tietysti, kun jos ei löydy just sitä niin sanotusti, mikä on aina vähän haastavaa, koska Suomessa tehdään vähän kompromisseja, on palkat, Suomi, maana, missä me ollaan ja niin päin pois. Mutta pelaajaprofiilit pelimalliin on se iso asia. Ja sitten jos sit ottaa muutaman alaotsikon, niin sitten saattaa liittyä myös pelaajien pituuteen tai johonkin ominaisuuteen vielä, niin kuin mikä linkittyy tietysti siihen pelaajaprofiiliin.
ja sitten ikä. Kyllä mielellään näemme, että meillä on nuoria omiin pelaajia, mutta jos me pystytään skauttaamaan nuoria, jos tulee ulkomailta pelaaja tai muualta päin Suomeen, että ne on nuoria pelaajia, jotka on vielä nälkäisiä ja jotka parhaimmilla, jos onnistuu, niin pystyy jatkamaan meiltä vielä eteenpäin. Mutta ykköstavoite on tietysti edustusjoukkoilla tehdä tulosta tänään ja huomenna ja Veikkausliigassa tulevalla kaudella. Se on niin kuin se ykköstavoite ja se pitää pitää mielessä myöskin, että sitä tulosta mennään tekemään tänään. Tuli hyvä kysymys tänne, kun mulla on tämä chatti tässä auki ja porukka seuraa, niin kysytään täällä, että onko Honka-ajasta tulleista uusista kontakteista ollut hyötyä tämän kauden hankintoja tehdessä ja onko mahdollisesti nyt hankittujen pelaajien joukossa sellaisia, jotka olivat tulossa Honkaa? Mä sanoisin, että oli hyötyä, mutta ei ole tullut, mitä oikein pohtii vähän aikaa, koska on ollut kontaktia aika paljon ennen kuin mä menin Honkaan, mutta yhteydenottoja on tullut niiltä kontakteilta, mitkä siinä aikana syntyi, niin kuin, mutta ei ole tullut pelaajia sitä kautta suoraan nyt, mutta ehdotuksia on tullut ja ollaan katsottu niitäkin, olen itsekin katsonut niitä sitten, kyllä, mutta ei ole tullut pelaajia sitä. Mitkä on ollut ehkä tässä, niin kun, jos miettää tätä talvea, niin mitkä on ollut ne suurimmat haasteet tuossa pelaajien hankkimisessa? Nyt tietysti oot eri ympäristössä, kun se Honka-ympäristö oli, niin onko ollut jotain sellaisia selkeitä haasteita nyt, mitkä on profiloitunut just ehkä tähän kauteen tai seuraan? No, en tiedä, onko niitä haasteita. Mä en välttämättä näe niitä haasteena, mutta kun on eri tehtäviä, mitä pitää hoitaa tavallaan, mutta haasteita ehkä varmasti niin kuin joukkueen näkökulmasta miettii sitä, että se on mennyt vähän pitkään näiden hankintojen niin kuin tuleminen tähän ennen kauden alkua, niin se on varmasti haaste valmennukselle osittain, kun siihen saattaa tulla uusia pelaajia aika myöhään, ja se on myös pelaajille vähän haaste, että mitä sieltä tulee ja mitä ei tule, jos menee pelaajan näkövinkkelin, että tuleeko sitä kilpailua vai eikö sitä tule sitä kilpailua, niin sen mä näen hiukan haasteena, mutta senkin voi kääntää positiiviseksi, että mun mielestä tämä viime viikko ja tämä viikko on ollut enemmän elämää treeneissä, ja tietysti kun on kilpailua tullut, ja nyt se näyttää niin kuin enemmän, vielä enemmän joukkueelta ja hankinnat on toistaiseksi ainakin niin kuin myös siihen niin kuin ryhmään istunut hyvin, niin se on niin kuin piristänyt sitä, että toisaalta sitten taas kun se on mennyt myöhään, niin nyt se on ehkä toivottavasti hyvällä hetkellä myös tuonut, kun 3 viikkoa noin ennen kuin kausi alkaa, niin on tullut useita pelaajia, niin se mikä oli haaste, niin se voi myös kääntyä meille niin kuin ihan positiiviseksi asiaksi loppukädessä myöskin. Kyllä. Joo, ja luettelin. Niin. Joo, sori. Niin, että se on ehkä se ollut isoin haaste. Ja sitten muut asiat on sitten, sit meillä on ne meidän tavallaan kriteerit ja budjetti ja muut, niin ne on mitä ne on ja sillä pitää mennä, mutta en mä näe sitä haasteena, vaan siinä pitää sitten löytää se oma kilpailuetu, että mistä me etsimme pelaajia, minkä tyyppisiä ja näin päin pois. Niin jos sitä vähän avaa, niin onhan tuossa nyt meidän katsoa meidän pelaajia, niin myös nykyisin olevasti jengistä, joka oli tässä viime kaudellakin, niin aika moni on taistellut pitkän tien, että on päässyt Veikkausliigaan pelaamaan. Osa on onnistunut nuorina eri muissa paikoista, ei onnistunut, mutta on ollut hyviä pelaajia. Ja semmoinen vähän niin kuin second chance meininkikin, että on kuitenkin päässyt pelaamaan Veikkausliigaan, on päässyt ylimmälle sarjatasolle Suomeen pelaamaan ja saanut mahdollisuuden. Ja sehän pitäisi niin kuin lisätä ehkä sitä nöyryyttä, mutta myös sitä, että tahtoo näyttää, ja sitten myös heillä aika monella on vieläkin kovat näytön halut jatkoon ajatellen, niin jos miettii näitä pelaajaprofiilia niin ulkopuolelta, että minkälainen pelaaja sä oot, mutta myös ne ihmiset on kokenut eri asioita, ja siellä on jonkunlaisia samankaltaisuuksia tällä hetkellä pelaajista. Kyllä, joo, ja lueskelin tosi jotain keskustelua tuolla sosiaalisessa mediassa, ja siellä oli ihan hauskasti sanottu, että siellä oli kun joku kommentoi, että VPS aika paljon viime kaudesta muuttunut, niin joku kommentoi sitten siihen, että se on muuttunut viime viikosta aika paljon, että tässä on niinku tapahtunut tosiaan niinku ihan tässä viime päivinä tai viime viikkoinakin aika paljon, niin se ei varmaan ollut kuitenkaan ihan se, niin kuin, tai tietenkään se ei varmaan niin kuin valmennuksen vinkkelistä ole se optimaalisen, että vasta niin kuin tässä vaiheessa alkaa joukkue olla kasassa, mutta tietysti siihen vaikuttaa monet eri tekijät, varmaan voi vaikuttaa budjetti ja tietysti, että miten nämä muuten nämä neuvottelut menee sitten maaliin.
se on just näin, ja niin kuin varmaan kaikki ymmärtää, ihan kaikkia tullaan aina julkisuuteen, mutta onhan siinä ollut pelaajia, ketkä meillä on ollut niin kuin tulossa, ja sitten on voinut tapahtua jotain siinä omassa joukkueessa, mitä meillä on ollut, ja ihan mielenkiintoisia, niin kuin aina kertoo kaikki hienoja tarinoita ja salamyhkäisesti, että on, kyllä meilläkin on ollut, mutta kyllä niitä aina tulee, tosiaan on nytkin ollut, ja sen takia se on vähän viivästynyt. Ja sitten jos vähän avaa sitä prosessiakin siinä, niin meillä on niin kuin vähän samankaltainen kuin oli Hongas mun mielestä niin kuin se tapa toimii. Että tässä, täälläkin on kolme henkilöä, jotka niin kuin on ehkä siinä ytimessä eniten. Niin siinä on tietysti hallituksen jäsen, joka on sen talouden perässä, ja sitten on minä, joka katsoo sitten ehkä molempia, ja sitten mun kokemuksella, kun mä oon ollut päävalmentajana, ja sitten se pelaajaprofiili, ja sitten tietysti päävalmentaja nuorella, joka sitten tietysti sanoo meillä viimeisen sanan, että onko se hyvä pelaaja vai ei, ja se voi olla sitten mistä päin vaan tuotuna se pelaaja, niin sanotusti agentuurin tai jonkun muun oman yhteyden kautta, mutta tämä kolmikko sitten on työstänyt, ja sitten sekin voi kestää se prosessi, että jos siinä pähkäillään liian pitkään joitakin asioita, niin sitten se venyy. Kyllä siinä peilin saa tietysti katsoa päätöksenteon suhteenkin kolmikko silloin, jos päätökset venyy, mutta kyllä me päätöksiä ollaan tehty ja siinä on pelaajia, jotka on jostain syystä sitten jo päässyt tulemaan tai joku asia on sitten jäänyt välistä ja muuten, mutta silleen kovaa työtä. Kyllä. Mitä uskallat sanoa tässä kohtaa? Vieläkö tullaan näkemään pelaajaliikennettä suuntaan tai toiseen? Vieläkö tässä niin kuin joku pelaaja siirtyy Vepsusta muualle tai tuleeko joukkueeseen vielä lisää palasia? No mahdollisuus on tuoda lisää palasia joukkueeseen, että meidän pelaajabudjetti ei ole käytetty, se on eikä nouse viime kaudesta, kai joku ihmettelee, että mistä näitä pelaajia tulee, mutta se on samankaltainen pelaajabudjetti kuin viime kaudella, että se ei ole oikeastaan paljon sen isompi, että vaikka pelaajia tuleekin nyt, mutta siihenkin on syynsä, kun katsoo, mitä on tapahtunut joukkueessa viimeisen puolen vuoden aikana, niin tietää, että miksi on mahdollista, niin katsotaan sitä puolta. Ja sitten meillä on myös, jos meillä on nuoria pelaajia, niin totta kai heidän pitää peliaikaa saada ja missä, niin sitä varmasti pohditaan, että onko joku, jolle olisi suotavaa jossain vaiheessa, jos ei tule peliaikaa, mennä vaikka esimerkiksi lainalle johonkin ykkösen seuraan tai muualle joksikin aikaa, niin varmasti sekin on pohdinnassa. Ja sittenhän meillä on tietysti meidän seuraava joukkue, joka on tuossa, kun mennään nuorempiin, niin on sitten meidän akatemian joukkue, joka pelaa kolmosta, ja me ehdottomasti halutaan kakkoseen se joukkue niin kuin ensi kaudeksi, niin siinäkin meillä pitää säilyä kilpailukyky, ja halutaan, että me nostaan kakkoseen siinä, niin siinä on muitakin asioita sitten, jos miettii niin kuin koko seuran näkökulmasta, mitä halutaan saada maaliin kauden aikana tai tavoitteita. Kyllä. Se asia tietysti, mitä kaikki nyt tällä hetkellä pohtii ja kysyy, kun tiedetään se VPS viime kausi, niin kaikilla on se ajatus, että pystyykö VPS toistamaan sen, varsinkin sen loppukauden, mitä nähtiin. Se oli toki ihan niin kuin huikeeta lentoa, ja ei varmaan mikään joukkue liigassa pysty ihan semmoiseen, tai niin kuin koko kautta, mutta tietysti te haluatte uskoa siellä, että se on edelleen mahdollista teidän muuttuneellakin joukkueella. Kyllä. Mä en usko, että mä näen sitä, sellaista tarinaa Euroopassa missä mun elämän aikana, että viimeisestä sinne ja putki on tommonen ylimmällä sarjatasolla. Mutta kolmosia tai muuta, ilman että me maalataan mitään niin kuin pilvilinnoja tässä tai muuta, niin kaikkihan on mahdollista, mutta kyllä me ymmärretään, että missä me mennään ja ketä me olemme ja mitä mahdollisuuksia tässä on. Ehkä se meidän juttu tässä on mun mielestä myös, että meidän pitää unelmoida ja fanien pitää unelmoida ja ehdottomasti ja tavoitella korkeita sijoja ja seuraavan ottelun voittamista. Ja sitten tässä ehkä mun ajatus tässä on myös, ja varmasti seurankin, että me oltaisiin stabiili seura, joka pystyy taistelemaan niistä korkeimmista mitaleista ehkä sitten parhaimmillaan niin kuin tasaisesti tiheämmällä tahdilla kuin tällä hetkellä on ollut, että jos me 10 vuoden välein otetaan pronssimitali, niin se kertoo historiasta jotain. Myöskin, että me ymmärretään se puoli, mutta totta kai meidän pitää tavoitella sitä korkeimpaa. Ja sitten se riippuu myös, on ollut Veikkausliigassa nyt muutamia vuosia, niin kyllä myös ne vastustajat myös, että miten heillä menee Suomessa, niin se vaikuttaa myös siihen kilpailutilanteeseen. Niin kuin esimerkkinä silloin aikoinaan, kun oli, niin oli Tampereella Tamua ja Tepsiä ja Interi korkealla ja oli Hakaa, Mypaa,
JNE, niin silloin oli kovia joukkueita ja sitten tuli jonkunlainen taantuma ja sitten muut seuratkin pääsi mun mielestä lähemmäksi. Ja nyt on ihan hyvä tilanne mun mielestä meillä niin kuin taas tarttua tähän, kun katsotaan minkälainen maailmantilanne on ja muuta, niin kyllä se voi vaikuttaakin tässä, että nekin huomioiden. Ehkä se vastaus siihen kysymykseen on, että haluttaisiin ehkä olla tasaisempia niin kuin jatkossa niin kuin siinä, että me ollaan siellä ylemmällä puoliskolla sarjataulukossa. Sitten eri vuodet tulee kyllä kertoa, että miten me päästään taistelemaan ja mistä sijoista, mutta nöyränä varmasti eteenpäin. Mm, kyllä. No, sanoit jo tuosta liittyen noihin pelaajahankintoihin, niin siinä teette tietysti yhteistyötä valmennuksen kanssa vahvasti, niin miten noin muuten, millä tavalla se teidän tiimi toimii? Ootko niin kuin esimerkiksi sä päivittäin yhteydessä puheissa valmennuksen kanssa? Millaista se teidän yhteistyö on? Siinä on tietysti se on eri alueella, se on eri tavalla, ja sä varmaan mietit eniten sitä edustusjoukkuetta, niin me nähdään päivittäin, kun meidän toimistot on 2 metrin päässä. Edustuksen pukukoppi, missä on valmentaja, ja sitten meidän toimisto on siinä 2 metrin päässä, niin me nähdään päivittäin ja usein. Ja tulee paljon semmoista spontaania keskustelua, on siis maalivahtivalmentajan kanssa tai analyytikon kanssa, niin missä mä pääsen keskustelemaan ja sparraamaankin ehkä, jos pääsen vauhtiin, niin kuin sen suhteen. Ja sitten Jussin kanssa tietysti päivittäin kanssa eri asioita ja pelaajista varsinkin sitten Jussin kanssa ollaan tuossa meidän pienessä ryhmässä keskusteltu, niin kyllä sinne tulee viestiä lähes päivittäin tullut nyt niin kuin koko ja sitten meillä on ollut palavereita. Sitten pidän viikkopalaveria, mutta siinä on koko henkilöstö, kaikki koko päivä, sitten ihan 5v5 valmennuspäälliköstä edustusjoukkueen päävalmentaja, koko seuran niin kuin, valmennus on paikalla, mitä mä vedän kerran viikossa, niin siellä sitten jaetaan koko seuran tietoa, ja siellä on edustusasioita ja muita, niin kyllä se yhteistyö on, sanoisin, tosi tiivistä. Kuinka paljon, jos mietitään urheilujohtajaa Vepsussa, niin kuinka paljon sulla on sanavaltaa siihen, että millaista peliä VPS pelaa, on se sitten edustusjoukkue tai jopa siellä alempana, niin kuinka tarkasti se on niin kuin ylhäältä päin määritelty vai onko se niin kuin valmentajien vastuulla? Kyllä mä sanoisin, että Vepsus kaiken historian tuntien, niin se on aina ollut valmentajan päätettävissä, minkälaista peliä pelataan siinä. Hän on pelannut omasta työpaikastaan tai vienyt sitä eteenpäin. Ehkä se meillä ei ole niin vahvaa fanikulttuuria vielä tai kulttuuria Suomessa, että se kun muualla päin ne fanit määrittää sen futiksen aika pitkälle. Ja sitä se ei ole meillä Suomessa, kun niillä on aika iso valta. Hammarbys Ruotsissa ne haluaa pelata kaunista futista ja viihdyttävää futista. Ihan sama, että onko se 8. vai toinen. Ja sitten ne haluaa sellaisia pelaajia, jotka pystyy olemaan vähän taiteilijoita ja pystyy pelaamaan sellaista futista, mikä viihdyttää yleisöä. Ja sitten Brönbys esimerkiksi, kun olin kuuntelemassa niiden esitystä, molempien, niin siellä on sitten toisenlaiset fanit. Ne on tosi tiukkoja ja kovia ja ne vaatii tosi paljon, niin pelaajien pitää olla tosi niin kuin henkisesti vahvoja ja pystyy pelaamaan sitä peliä. Ja siellä monessa paikkaa se määrittyy siitä tai sitten historiasta, seuran historiasta. Ne seuran johdot on ehkä siellä niin kuin vahvempia, mutta se liittyy myös heidän historiaan. Ja sitä meillä ei ole vielä Vepsussa, mutta mä luulen, että varmasti osassa seuroissa Suomessa se tulee profiloitumaan vahvemmin eri seuroilla, kun on ollut tähän saakka jatkossa. Mutta meillä ei ole ollut Vepsussa, niin tietysti mä olen ollut reilu kaksi kuukautta töissä ja takaisin täällä, mutta kyllä tämä keskustelu on ollut tässä niin kuin pöydällä jo jonkun verran, että minkälaista futista halutaan pelata. Et ihan varmasti mulla on sanaa siihenkin sit sanottavaksi. Tällä hetkellä meillä on hyvä pelitapa ja se, miten me tehdään ja linkittyy VPS ja miten VPS on pelattu historiassa. Ja sit niin, siis mun mielestä tällä hetkellä ihan hyvä ja linkittyy siihen hyvin, mutta se on mun mielestä tärkeä kysely, että silloin pystyisi niinku sitoutumaankin johonkin, niin kyllä se on hienoa. Ja se helpottaa silloin päävalmentajan valinnassa ja pelaajavalinnoissa ja muussa, niin kun se on nopeampaa sitten ja sitten se myös seuran sisälläkin ehkä jopa helpompaa tehdä sitä. Että kyllä mä uskon siihen, että se sinne päin menee, mutta me ollaan aika nuori jalkapallokansa vielä. Mm, kyllä, mutta jos mietitään vaikka VPS ja miten VPS viime kaudella pelasi, niin
ei Vepsun peleissä niin kuin tälle ihan katsojana tai selostajana tästä vinkkelistä, niin ei siellä koskaan tylsää ollut. Ja kyllä silläkin on iso merkitys sillä, että kuitenkin puhutaan, niin kuin, vaikka monet sanoo, että urheilu ja viihde, ne on vähän niin kuin, monille se viihde on se kirosana siinä, mutta tavallaan, että se on kuitenkin urheiluviihdettä, että kyllä meidän pitää saada jengi katsomoihin viihtymään. Ja sitten kun mietitään, että ketä siellä on, niin on ne pelaajat, jotka on siellä kentällä myös, että siellä on semmoisia pelaajia, jotka pystyy heittäytyy eri tavalla tai antaa siitä jotain itsestäänkin myös siellä kentällä, mikä tekee niin kuin sitä mielenkiintoisen myöskin, niin se varmasti tukee sitä yleisöä, jos sitä miettii. Ja kyllä mä luulen, että se tähän suuntaan menee vielä enemmän tulevaisuudessa. Kyllä, hyvä kysymys tähän liittyen tuli, että mikä on suurin yksittäinen ominaisuus ruotsalaisessa seurakulttuurissa, joka olisi hyvä tuoda Suomeen? Nyt kun vähän sivuttiin muun muassa Hammarbyytä äsken. No siellä on tosi vahva ensimmäinen se fanikulttuuri. Et jos mä jotain mietin siinä niin kuin isosta kuvasta, niin siellä on jokaisella seuralla, mitä mä oon Allsvenskanissa käynyt aika monessa paikkaa, niin siellä on niin kuin ihan niin kuin lauletaan seuran lauluun. 25 000 ihmistä laulaa sitä seuran omaa lauluun niin kuin marssina sisälle, kun tullaan, niin kuin joukkue tulee sisälle. Mm. Ja se puoli on niin kuin erilainen. Ja sitten niillä on ollut aiemmin, se on pikkasen vähän kadonnut, mutta sitten niillä on ollut myös pelillinen identiteetti Ruotsissa, aluepuolustamisen periaatteet. Et me oltiin pelaamassa Umeå FC:tä vastaan ja ne pelaa kolmanneksi korkeammalla sarjatasolla, niin kyllä ne pitää ne linjat tiiviinä paremmin kuin moni veikkausliigajoukko, joka yrittäisi pelata niin, koska se on niin vahva se kulttuuri siellä. Niin se, että jos me jotain toisin, niin just tämmöistä niin kuin ehkä enemmän niin kuin seurakohtainen kulttuuri, että minkälaisia me ollaan ja millä tavalla me pelataan, niin siitä mä pidän. Ja näin se on maailmallakin monessa paikkaa, että ei se ole semmoista ympäripyöreitä pelaamista ja vähän sitä ja tätä, vaan kyllä siellä niin kuin aina aika monet seurat erottuu sillä omalla tekemisellä, ja se on mun mielestä siisti. Mm. Niin ollaanko me, vähän kun puhuit äsken tuosta siitä, että me ollaan nuori jalkapallokansa, niin tuntuu välillä vähän, että me liikaa niin kuin sinkoillaan täällä jonkun trendien perässä, että me ei niin kuin ehkä välttämättä edes uskalleta omaksua sitä jotain omaa ja tavallaan niin kuin pysyä siinä. Se on varmasti osa totuutta, en osaa sanoa, onko se koko totuus, mutta se on just noin, ja sitten kun me ei oikein tiedetä edes, mitä me ollaan tai mitä me halutaan olla, ja sitten vielä, että meidän pitäisi uskaltaa tehdä joku päätös asiasta. Mm. Aina olettanut, että suomalaiset ollaan kovia tekemään päätöksiä, mutta ei me olla, ja ei me uskalletakaan edes tehdä aina, koska pitäisi tehdä valinta, niin pitäisi ehkä olla vähän rohkeampi näissä asioissa ja valita jotain. Toki huomioiden se, että maailma menee eteenpäin ja jalkapallo menee eteenpäin, että pitää pysyä myös mukana siinä, mitä ollaan niin kuin tekemässä, koska me halutaan myös tuottaa kansainvälisesti hyviä pelaajia, että meidän maajoukkueet pärjää ja me saadaan ulkomaille pelaajia, koska muuten me jäädään jälkeen vielä enemmän. Että kyllä meidän pitää olla hereillä, mitä siellä tapahtuu eri asioiden suhteen. Mm. No, jos mietitään sitten vielä niin kuin isommassa kuvassa, kun urheilujohtajana sä et tosiaan ole vastuussa vaan niin kuin VPS-edustusjoukkueesta, vaan siihen liittyy se koko seura, niin miten sä näet sen, mitä VPS haluaa tulevaisuudessa olla? Sä tos vähän niin kuin nostitkin niitä asioita, että sieltä pitää tulla niitä omia nuoria pelaajia, heille pitää olla se polku sinne edustukseen asti, ja se on tietysti varmaan tärkeää, että se jatkaa sit siitä myös eteenpäin ja saadaan niin sanotusti näitä myyntiartikkeleita sitten tonne kovempiin sarjoihin. No varmasti näin, ja sitten, että meillä olisi ehkä vielä selkeämpi identiteetti tulevaisuudessa, että ketä me olemme, niin se on niin kuin yksi asia koko seuran näkökulmasta. Ja sitten, että se pelaajapolku, että miten me viedään niitä pelaajia, että miten me tuetaan niitä pelaajia heidän omassa kehittymisessään, jotta niistä, että olisi vielä mahdollisuuksia päästä Veikkausliigaan, niin se on niin sellainen seuran sisäinen asia, että miten me autetaan niitä yksilöitäkin myös yksilötasolla enemmän kentällä ja kentän ulkopuolella. Se on yksi asia varmasti. Ja sitten miettii siihen työn kuvaan, niin toinen asia on, että kyllä me varmaan, me ollaan täällä näin, me ollaan tällä hetkellä olla Veikkausliigassa, ja me ollaan tällä hetkellä se seura, joka on korkeammalla sarjatasolla, ja näin, niin myös, että me ollaan niin kuin alueellinen ykkösseura myös niin kuin pelaajamäärissä ja myös siinä, että millä tasoilla me pelataan. Ja myös, että me myös tuetaan muita seuroja, koska meillä on henkilöstö, joka on töissä ja liittyy koulutuksiin ja muihin, että me autetaan myös muita
matkan varrella tässä ja tehdään yhteistyötä kaikkien kanssa on ehkä se tärkein, koska niin pieni kaupunki, niin yksin ei kannata kyllä toimia, että sitten on vaikeampaa onnistua, että kyllä pitää vaan tehdä yhteistyötä, ei ole mitään muuta vaihtoehtoa mun mielestä. Jos vielä miettää tosiaan, että VPS niin kuin, tai Vaasa kaupunkina ei ole mikään järin suuri, mutta se, niin kuin, se on kuitenkin vahva urheilukaupunki ja jos katsotaan vaikka noita nuorten maajoukkueita, niin siellähän on kuitenkin järjestää jokaisessa joukkueessa löytyy vepsupelaajia yksi tai useampi, niin varmaan jollain tavalla voidaan olla kuitenkin jo tavallaan niin kuin tyytyväisiä siihen, mitä siellä jo nyt tällä hetkellä tehdään. No siinä on moni pelaaja on tehnyt hyvää työtä oman kehittymisen näkökulmasta ja sitten valmentajat siinä tukena. Ja yksi ikäluokka, missä on periaatteessa oli 5 omaa kasvattia, yksi meni Seinäjoelle ja yksi meni IFK:hon nyt pelaamaan, mutta ja 3 jäi. Nuorten maajoukkuetason pelaajia tähän saakka, niin se on todella kova numero, kun ajatellaan, että missä me olemme. Ja sitten siellä on muissakin ikäluokissa muutama pelaaja. Ja yksi työnkuvistakin, kun mä tulin, oli niin kun nyt nämä on niin kuin ollut edustuksen porteilla niin sanotusti on tulos sinne, niin yksi mun työnkuvan tehtävistä nimenomaan on se, että miten me pystytään tukemaan näitä pelaajia, ettei se jäisi vaan siihen nuorten maajoukkueeseen, vaan että kuinka ne voisi pelata Vaasan palloseurassa edustuksessa Veikkausliigaa tulevaisuudessa. Se on niin kuin se eka steppi tässä. Jos sitten mietitään nyt, jos katsottiin vähän sitä isompaa kuvaa, tullaan takaisinpäin. Nyt on muutama viikko Veikkausliigakauden alkuun. Ja viime vuonna tosiaan tuli se upea pronssimitalli, Hongan nenän edestä otettu europaikka. Minkälaisilla tavoitteilla VPS tähän kauteen lähtee? Tietysti joukkue asettaa varmaan tavoitteet tässä nyt niin kuin sisäisesti ja näin, mutta viime kauden jälkeen niin sanoisin, että kun sarjan muoto on tuommoinen kuin se on ja miten se on rakennettu tällä hetkellä, niin kyllä meidän 6 joukossa pitää olla, että oltaisiin tyytyväisiä ja päästäisiin tavoitteeseen. Mitä se sitten tuo meille, niin se me nähdään sitten myöhemmin ja sitä tavoitetta niin kuin pystyy myös asettelemaan. Ja tässä on ehkä mun henkilökohtainen mielipide tästä 6 joukossa, että sitä meidän pitää ehdottomasti tavoitella. Että mun mielestä jos pelaat Veikkausliigassa, niin jos et se on nousia ja on jotain esteitä paljon, niin se pitäisi olla tavoitteena muutenkin. Mutta se on niin kuin meillä, että jos me sinne pystytään tasaisesti olemaan siellä, niin sit me tehdään Vaasassa ihan hyvää työtä. Niin, että se olisi ainakin tyydyttävää, että olisi siellä kauden päätteeksi. Jos mietitään valmentajaa, esimerkiksi ajatellaan vaikka päävalmentajaa Veikkausliigaseurassa, niin on aika selkeää, että jos katsotaan kauden jälkeen, että onko päävalmentaja onnistunut, onko tavoitteissa onnistuttu, mites tuolla tavalla urheilujohtaja, niin voiko lyödä niin sanotusti ranskalaisilla viivoilla tavoitteet ja katsoa sitten kauden jälkeen, että onnistuttiinko vai onko se joku pitkä peli, kuka sitä pystyy mittaamaan sitten? Kyllä. No ehkä siinä liittyy sitten toi pitkä peli niin lyhyesti, niin se seuran strategia pitää meillä olla selkeämpi jatkossa, missä on urheilulliset tavoitteet lyhyellä ja pitkällä aikavälillä. Sitä ei ole vielä asetettu riittävän tarkasti mun mielestä ja ei tavoitteita ole asetettu näihin. Ja sen lisäksi vielä siinä pitäisi olla toimenpiteitä, että mäkin voin heittää, että pitää olla siellä tai täällä, vaan mutta ne toimenpiteet, mitkä veisi sitä kohti tai tuki sitä, on niin kuin tosi tärkeitä. Voiko laittaa ranskalaisia viivoja, että onko onnistunut vai ei? Voi. Se on aika simppeli toimintaa silloin ja silloin mennään sitä kohti ja se pitäisi myös motivoida. Mutta sitten on aina kyse, että mitä niiden ranskalaisten viivojen takana on, että tarkoittaako se mitalia vai tarkoittaako se, että meillä oli pelaajamyyntejä miljoonalla vai lähtikö sitä pelaajia, niin niitä on eri tasoisia sitten mun mielestä. Se pelaajamyyntikin tietysti on tosi tärkeä osa-alue tässä, että tässä on ainakin Suomessa, missä me ollaan tarkkoja ja pitääkin olla, niin tämä ei ole pelkkää sitä, että haetaanko me urheilullista menestystä keinolla millä hyvänsä, vaan tässä pitää niin kuin talous ja urheilu kulkea käsi kädessä niin sanotusti. Ja mielellään niin, että mistä me puhuttiin jo aikaisemmin, mitä se ei ole ollut Suomessa kovin usein, niin se ei ole niin, että se hallinto johtaa sitä urheilua, vaan se urheilu johtaa hallintoa aika useasti ja silloin se voi poukkoillakin aika paljon, mutta se päivä, kun hallinto rupeaa johtaa
seuraa ja urheilupuolta, niin sitten ollaan aika vahvoilla. Mm, kyllä, kyllä. Ruvetaan tässä pikkuhiljaa lopettelemaan. Mä kysyn sulta vielä semmoisen kysymyksen, että nyt kun kausi on alkamassa, tai tietysti jollain tavalla voidaan sanoa, että on alkanut jo, niin mitä sä odotat kaikkein eniten tulevalta kesältä tai tulevalta veikkausliigakaudelta? Onko siellä jotain semmoista yhtä, mitä haluaisit nostaa? Mikä tekee meiltä vähän erilaisia kuin muilla joukkoilla. Nyt joukkoja on niin kuin kasaantunut tuohon nyt niin, kuin niin sanotusti tuohon niin kuin 3 viikon päähän veikkausliigasta. Mä odotan isolla mielenkiinnolla ja uskon, että tulee, kun on katsonut tämän viikon treenit, niin mitenkä tuo joukkue sitoutuu yhdessä siihen tekemiseen ja niin, että se näkyisi kentällä, että ne on yhtenäisiä kentällä ja vahvoja sellaisia ja joukkueena tekisi sen, niin se on ehkä se, mitä mä odotan. Sitten kesällä mulle joka peli on ihan kohokohta viikonloppuna, että se on niin kuin se hyvä päivä niin sanotusti viikonloppuna aina, ja sitten jos saadaan siihen vielä, tai kun saadaan nyt tänä kesänä ja toivottavasti tulevaisuudessakin, niin saadaan myös muutama europeli sinne niin kuin kesällä, ja muutama voi olla aika vähän tai enemmän niin sanotusti, niin onhan tuossa tosi hienoja hetkiä meille kyllä tulossa, ja seura täyttää 100 vuotta tänä vuonna, niin huikea vuosi varmasti meille myös muilta osa-alueilta. Kyllä, kyllä. Hyvältä kuulostaa ja onneksi ei tarvitse enää pitkään odottaa, että veikkausliigakausikin pyörähtää käyntiin. Hei, Petri Vuorinen, iso kiitos, että pääsit keskiympyrä vieraaksi ja kaikkea hyvää sinne Vaasan suuntaan. Kiitos samoin. Kiitos kutsusta. Ei mitään, kiitos. Palataan. Moi moi. Moi moi. Valtavan suuret kiitokset vielä Petri Vuoriselle sinne Vaasaan. Mukava vierailu keskiympyrässä, kuultiin paljon asiaa niin menneisyydestä kuin nykyhetkestä ja myöskin tulevaisuudesta, minkälaista kuvaa VPS:stä maalataan ja minkälainen seura VPS haluaa olla. Kaikkea hyvää siihen suuntaan ja tsemppiä Vepsulle alkavaan veikkausliigakauteen. Tässä oli kaikki keskiympyrästä tällä kertaa nyt. Ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta ja palataan jälleen ensi kerralla. Moikka!